Moikka ja tervetuloa seuraamaan mun viimeistä Hawaii-päivää. Tai siis ei tää periaatteessa oo Hawaii-päivä, mutta kun mä matkustan tän koko vuorokauden, mä lähden hotellilta 10 sunnuntai-aamulla ja olen takaisin Georgiassa 11 maanantai-aamuna. Mä matkustan tän niinku koko 24 tuntia, tai se ei niinku periaatteessa mun lennot on mitään 24 tuntia, mut kun tää aikaero Georgiaan on joku 5-6 tuntia, niin sit mä niinku, tai kun se on siellä niinku edellä, niin se tuntuu, että mä matkustan tosi pitkään. Mutta nyt siis on kello jotain yli 9, mä teen noin viimeiset pakkailut. Ja sit me lähdetään täältä hotellilta. Ja siis mä oon silleen valmis lähtee. Tää on ollut tosi niinku pitkä tai silleen raskas viikko, kun mä oon oikeesti joka päivä tehty kaikkea. Ja niinku herätty joskus 6. Ja niinku kaikki jetlagit ja kaikki. Mut siis tää paikka on niin ihana. Mä en haluais lähteä täältä paikasta. Tää on just semmonen chilli, semmonen ihana kaupunki. Tuolla kaikki vaan kävelee joku surfilaudat messissä. Ja sit on vaan silleen ei, ja mä haluan lähteä täältä mihinkään cowboy-kouluun takas. No ei se oo cowboy-koulu, mut siis niinkun mä kuulun tänne. Mutta siis mä palaan, se on varmaa, joten okei, mä sanon aina niin kaikista paikasta vaan silleen et siis ihan sama apua, tää on hieno, mut mä palaan vielä tänne, joten en tiedä, mä oon aina vähän semmonen, joten ehkä se niinku helpottaa, että mä oon silleen oh my god, mä oon täällä vaan kerran elämässä, pakko saada kaikki irti Hawaiista, koska mä tiedän, että mä palaan tänne, kyllä mä tiedän sen. Siis on saanut kyllä niinku sielulevytä täällä ja on niinku palanutkin, tai siis noin mun jalat on aika pahat. Ja ne on ihan naarmuilla ja kaikessa niinku, siis naarmuilla tosta surffauksesta. Mutta siis mä rupean nyt viimeisiä pakkailuja pakkaamaan ja sit en mä tiedä, mä varmaan vaan chillaan täällä sen parikymmentä minuuttia mitä meillä on ennen kuin me lähdetään tonne hotellinaulaan ja sieltä sit lentokentälle. Mä lennän siis ekaksi Los Angelesiin. Se on mun mielestä joku 5 tuntia tai jotain semmoista. Sitten mulla on siellä vaihto ja sitten mä lähden puolen yön jälkeen North Carolinaan Charlotteen. Mulla on siellä vaihtolento 1-2 tunnin. Ja mä oon niinku siellä North Carolinassa niinku aamulla 8. Et mä niinku lennän koko yön silleen Los Angelesista Charlotteen. Niin mä lähden niinku keskiyöllä ja sit mä oon joskus 8 siellä. Mutta siis ihan sama, ja sit mä lennän North Carolinassa Tennesseehin, koska se Tennesseein lentokenttä on mua lähempänä. Ja se niinku pitkä päivä, matkustuspäivä edessä. Ja mä join tosi just ison ison kahvin. Joten mä oon varmaan hereillä. Mutta siis en mä niinku oikein ajatellut, että hei, mä voisin nukkua siellä lentokoneessa, mut ja siis mä oon niin palannut, että istuminen sattuu, joten oikeesti mä otan nyt teidät mukaan, joten sitten niinku te tunnette mun tuskan tätä ruudun kautta, joten yes. Siis oikeesti kattokaa mun jalkoja. Toi tuli surffauksesta ja sit nää mun jalat, oh my god. Surffauksesta mun varpaat, oikeesti nää on niin rumatkin. Surffauksesta. Sattuu.
such as tablets and cell phones, are put in standby or airplane mode. Ei mun ääni oo oikeesti mennyt ehkä. Oh my god. Mä jotenkin ihan unohdin kuvata ja siis mä niinku... No mä nukuin tossa jonkun 1,5 tuntia, mutta siis on periaatteessa valvonut jonkun 30 tuntia nyt, että jonkun yli 30 tuntia. Ei mitään hajua. Niin mä oon vähän että tillin tällen. Mutta siis kiitos paljon, että olitte seuraamassa mun Hawaii-matkaa. Mulla oli ihan sikakivaa. Ja ei mulla kai muuta. Mä nyt menen suihkuun ja nukkumaan. Kiitos.